eikä siinä kaikki. Tämä Kirilov kuvailee olensa mukana vallankumouksessa alusta asti. Ja saattaneensa työn sankarina ne ja ne palkinnot. Ja kantaneensa niin ja niin monta niitä. Paikasta A paikkaan B. Mukana liitteet siitä, mikä oli minimikestoja 10 vuoden aikana mitattu indeksi keskiarvotuntia kohti välillä A ja B. Ja sitten selvitykset kirjailija urasta. Fa, la, de ja rak, ho, ri, y, ne, jä. Ennen niskalaukausta.